Niin kuin tapaan laulaa. Ja nyt Emma Hurskanen soittaa teille aika helvetin hienosti kyllä. Taas uutta sovinta, joten antakaa haapurille etukäteen. Ei paine. Jos Juudas kavalsi Jeesuksen, mistä syystä teki sen? Kun sitä mietittiin, sanoit jo senkin vain niin, toivoi olevansa rakastettu. Jos todella rakastaa jotain yhtä ainoa, oikeaa Jumalaa, voi olla moni maa hyvä, vasta kun se on poltettu. Ei täällä mikään muutu, aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on jokaisessa elävässä oliossa. Ei meiltä mitään puutu, aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on aina läsnä. Pitää peliänsä, jossa kaiken syy on ja pysyy hämärän. Hämärän peitossa. Vanha rouva nuori mies sylissään heitti kodin mielestään. Tarrautui nuorikko lompakkoon ja sitten rouva maistoi nuorta mettää. Kun kotiinsa palasi, niin kaiken tunnusti, ja siinä ei käyty halamaan, ei pyydetty palaamaan, kun oli elänyt järjettä. Ei täällä mikään muutu, aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on jokaisessa elämässä oliossa, ei meiltä mitään muutu. Aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on aina läsnä. Pitää periänsä, jossa kaiken syy on ja pysyy hämärän peitossa. Hämärän peitossa. Mutta kirkkaana hetkenä otain valmis pyytämään. Rakasta minua, minä rakastan sinua ja kaikkea tästä ympäriltä. Kyllä jokaista runnotaan, ruujotaan ja ruulataan. Vaan nyt en mieti sitä, en mieti yhtään mitään. Kun ei vain lainkaan tunnu siltä. Ei täällä mikään muutu. Aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on jokaisessa elävässä oliossa. Ei meiltä mitään muutu. Aikoina vaikeina, hienoina, haikeina, se on aina läsnä. Pitää periänsä, jossa kaiken syy on ja pysyy. Hämärän peitossa.